Huomenta. Mä olen siis Susanna Fagerund ja olenkin samasta yksiköstä täältä THL:stä. Ja tämän kolmannen työpajan teemana oli opiskeluhuollon ja perhekeskuksen yhteistyö ja työnjako vanhempien palvelutarpeessa. Ja tässä esityksessä on hyvin, hyvin tiiviisti nyt sitten tätä yhteenvetoa tehty. Ja nämä diojen pohjat on laadittu tuolla pohjoisessa, jossa ollaan valmistautumassa kaamokseen, eli täällä on paljon värejä. Me jaettiin nämä kysymykset sillä tavalla, että tässä on niin kuin kolmessa osassa, ryhmä jakautui kolmeen osaan pohtimaan. Yksi ryhmä pohti sitä, että mitä on ne vanhempien palvelutarpeet, ja sitten se, että toinen ryhmä, että miten vanhempien palvelutarpeet tunnistetaan, mitkä on ne keinot ja tilanteet ja välineet. Ja sitten kolmannessa ryhmässä pohdittiin sitä työnjakoa, mikä se olisi opiskeluhuollon ja perhekeskuksen kesken. Ja tämä varhaiskasvatus oli myöskin sitten tässä mukana. Ja yleensä semmoisia vähän sen keskustelun pohjana ja niitä lähtökohtia sille vanhempien palvelutarpeen tunnistamiselle, että se vanhempien tukeminen, se on myöskin sen lasten ja nuorten tukemista. Ja vanhempien palvelutarpeet tulee aina esille siellä lapsen, ja siis aina tulee esille, mutta tulevat usein esille lapsen ja nuorten tilanteissa ja palveluissa, ja sen takia me pohdittiin siitä tätä myöskin työryhmässä. Ja ne palvelut tulisi olla sellaisia, että aina vanhempien ei tarvitsisi kysyä sitä neuvoa ja tukea, vaan sitä myöskin palveluissa tarjottaisiin automaattisesti. Ja mahdollisuus kysyä neuvoa pitäisi olla aina. Ja se, että vanhempien tarpeet on erilaisia, riippuen siitä, missä tilanteessa se lapsi ja nuori on. No sitten niitä palvelutarpeita ihan konkreettisesti. Nämä on hyvin tiivistetyssä muodossa. Ensimmäinen on tämä vanhempien tukeminen ja vanhemmuuden tukeminen, ja se on semmoinen aika keskeinen. Vanhemmat tarvitsevat sitä tukea ja neuvoa erilaisissa lapsen tilanteissa, kehitysvaiheissa, siirtymävaiheissa, erilaisissa palveluissa, kasvatuksessa. Ja se, että täytyisi olla tosiaan aina se mahdollisuus vanhempien ottaa yhteyttä ja kysyä, että se vastaus ja tuki tulisi mahdollisimman nopeasti. Ja sitten tuli esille tämä, että yleensä se arjessa selviytyminen, se on hyvin haasteellista monissa perheissä, ja se apu voi olla hyvin yksinkertaista ja konkreettista. Kotiapu tuli esille, eli monet perheet tarvitsevat sitä ihan konkreettista kotiapua, ja se voi joskus olla hyvinkin lyhytaikaista, rajattua, mutta se, että se mahdollisuus tarjottaisiin. Vertaisryhmät, missä vanhemmat voisi keskenään keskustella, mutta myöskin sellaisia ryhmiä, missä olisi sitten asiantuntija mukana, että olisi tukiryhmiä ja mikä tukisi sitä yhteisöllisyyttä. Ja muita malleja hyödynnettäisiin myöskin, ihan kansainvälisiäkin malleja, miten toimitaan. Ja niin, että sitä olisi ihan eri-ikäisissä vaiheissa olevien lasten vanhemmille ja perheille sitä tukea. No sitten ihan niitä konkreettisia tilanteissa, missä vanhemmat sitä tukea voi tarvita, niin on taloudelliset ongelmat, parisuhdeongelmat, erokriisit, vanhempien mielenterveyspäihdeongelmat, maahanmuuttajataustaisten vanhempien suhteen erilaiset kotoutumiseen liittyvät haasteet. Ja yleensä sitten tämä työn ja perheen yhteensovittaminen. No sitten missä niitä palvelutarpeita tunnistetaan, niin on nämä erilaiset lasten ja nuorten palvelut. Terveydenhuollossa terveystarkastukset, laajat terveystarkastukset, oppilaitoksissa esimerkiksi vanhempien vartit, erilaiset kohtaamiset varhaiskasvatuksessa, opiskeluhuollossa ja opetuksessa ja opiskeluhuollossa. Vapaa-aikana, erilaisten järjestöjen toiminnassa, naapurit, sukulaiset, seurakunnat ja niin edespäin. No sitten muut sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut, sairaalassa käynnit, päivystys, sosiaali- ja terveydenhuollon päivystys ja sitten viranomaiset, ja tähän nyt sitten tämä poliisi nyt nousi tuossa hyvin yksittäisenä esille. No sitten järjestelmätasolla todettiin, että siellä olisi paljonkin mahdollisuuksia, miten niitä palvelutarpeita voidaan tunnistaa. Miten esimerkiksi opiskelijoiden ja lasten ja nuorten poissaolot kouluissa, miten ne välittyy sinne, ja
miten esimerkiksi muut käynnit, esimerkiksi sosiaalitoimessa, jos on useita tällaisia päivystyksellisiä tai muita toimenpiteitä. Miten järjestelmät toimii yhteen? Tämä onkin helposti ratkaistava ongelma, miten esimerkiksi potilastietojärjestelmät ja avohilmo toimii yhteen ja miten se tieto sitten välittyy ja miten sitä tietoa jaetaan. No, tästä puhuttiin paljon, tästä toimintakulttuurin muutoksesta. Eli sellaista tarvittaisiin, mutta niitä ratkaisuja vielä jäimme sitten pohtimaan, miten meillä olisi ne ratkaisut. Mutta se tärkeää olisi luoda sitä ilmapiiriä, jossa sitä tuen tarvetta voi ilmaista rohkeasti ja avoimesti. Ja se, että yhtenä edellytyksenä on myöskin sille, että eri toimijat sitoutuu yhteiseen toimintakulttuuriin. Että me yhdessä työskentelemme tämän toimintakulttuurin aikaansaamiseksi. Kaikessa toiminnassa pitäisi olla sille vapaalle keskustelulle aikaa siinä perheessä. Lapsella, nuorella ja vanhemmilla. Että on sitä aikaa ja tilaa ja myöskin uusia toimijoita ehdotettiin, jotka voisivat olla paikalla esimerkiksi oppilaitoksessa välitunnilla, että lapsen ja nuoren olisi helppo esimerkiksi tulla keskustelemaan. Sitä läsnäolemista, ja meilläkin tuli esille tässä niin kuin edellisessä esityksessä, oli, että me helposti mennään sinne nimikkeiden taakse, mutta että se läsnäoleminen niissä vuorovaikutustilanteissa on kuitenkin se tärkeä. Me tarvitaan silti näitä sovittuja rakenteita, vaikka me kehitettäisiin tämmöistä yksilöllistä vanhempien ja lasten, nuorten ja perheen tarpeiden mukaista toimintaa, niin silti me tarvitaan ne tietyt rakenteet. No, sitten viimeisenä oli tämä opiskeluhuollon ja perhekeskuksen työnjako. Ja siinä nousi ihan tämmöiset johtavat punaiset langat, eli se täytyisi se yhteistyö olla sellaista positiivista. Ei vaan silloin, kun tulee se ongelma tai haaste, niin sitten me otetaan yhteyttä sinne toiseen toimijaan, vaan se pitäisi olla sellaista myönteistä se yhteistyö. Liittyen myöskin tähän toimintakulttuuriin, avointa ja matalalla kynnyksellä. No, sitten niitä keskeisiä teemoja, jotka nousi sitten, josta tehtiin tätä yhteenvetoa, niin tämä asiantuntijuuden jakaminen. Eli sitä osaamistahan on kaikilla toimijoilla, sitä me ei voida kieltää. Sekä sosiaali- että terveydenhuollon kesken, sekä muiden opetuksen järjestäjän kesken ja muiden. Eli jaetaan asiantuntijuutta, myöskin järjestöt ja seurakunnat. Siellä on myöskin paljon osaamista ja asiantuntijuutta. Se, että toimitaan yhdessä, muodostetaan erilaisia konsultaatiorakenteita, pidetään yhdessä ryhmiä, suunnitelmallisia vanhempainiltoja esimerkiksi, muodostetaan moniammatillisia tiimiä, joissa kehitetään sitä yhteistyötä. Ja sitten nämä muut palvelut, ja tässä tuli esiin nämä vaativat palvelut, että miten esimerkiksi perhekeskuksessa, jos vanhemmilla on esimerkiksi päihde- ja mielenterveysongelmia, niin miten se yhteistyö sitten vaativien palvelujen kanssa niin kuin muodostuu. No, sitten joo, tämmöinen bonuskysymys siinä vielä lopussa. Meistä ei varmaan kukaan ole sellainen, jolla meillä olisi käytössä kaikki raha ja valta ja oikeudet missään palveluissa, mutta jos niin olisi, niin minkälaista se vanhempien palvelutarpeisiin vastaaminen voisi olla? No, tässä tapauksessa niin järjestötaholta saadaan aina joustavasti palveluita tarpeen mukaan. Palvelut jalkautuu helposti, nopeasti ja tarpeenmukaisesti. Koulutus eri toimijoille on oikea-aikaista ja kohdennettu. Sähköiset palvelut on yhtenäisiä koko maassa. Palvelut on brändätty uudella tavalla. Asiakasta kuullaan, toisia toimijoita kuullaan ja tiedetään, missä roolissa ja millä tavoin kukin työskentelee vanhemman palvelutarpeessa. Näin tiivistetysti.